Aloitusvoitto IPK:lle. Valitan purkukiekko. Roope Reini. Reini, Marlo Koponen. Koponen takaisin Reini. Reini avaa pystyyn. Jesse Hallikas vauhtiin! Ja Jesse Hallikas laukaa! Laukaa Ketterän finaaliin! Laukaa Ketterän finaaliin keväällä 2021! Imatran Ketterä on toisena keväänä putkeen Mestiksen finaaleissa! Ja se pääsee jahtaamaan temppua, missä ainoastaan Mikkelin Jukurit ja Vaasa Sport on onnistunut voittaa Mestiksen mestaruus kahdesti putkeen. Jukurit on parhaimmillaan kolme perättäistä mestaruutta onnistunut voittamaan, mutta Imatran Ketterä menee finaaleihin. Ratkaisu tulee, kun 3.25 on jatkoerää pelattuna ja Jesse Hallikas nousee imatralaisten suureksi sankariksi. Jesse Hallikas, hänen nimensä on huomisaamuna lehdessä. Hänen nimensä on huomisaamuna lehdessä etusivulla, jos se vain suinkin ehtii painoon. Niin kuin lehdet yleensä tähän aikaan lähtevät painoon. Jesse Hallikas ratkaisee imatralaisille finaalipaikan.